Oikein hyvää sunnuntaipäivää ja Jumalan rauhaa teille jokaiselle. Olette kaikki sydämellisesti tervetulleita tähän kesäkuun 13. päivän päivätilaisuuteen. Ja jotka olette täällä, niin olette yhtä tervetulleita kuin jotka katselette sitten sieltä kännykästä tai televisiosta tai tietokoneelta tätä tilaisuutta. Aluksi laulan, olen siis Soile Salminen, ja laulan aviomieheni Kari Salmisen kanssa kaksi laulua. Ole hyvä. Herrani, kuninkani, en tiedä mihin suruttasi vertaisin. Oot kaikkeni, oot arteni, ei ole mitään johon sinut vaihtaisi. Anna mun viipyä sun pyhyydessäs, Jeesus. Anna mun ihmetellä kirkkauttasi. Oot Herrani, kuningas taivaan. Sun nimes kirjoitettu on sydämeni. Oot turvani, oot suojani, en pelkää mitään, kun sä katsot puoleeni. Oot toivoni, unelmani, se täyttyy kerran, kun saan nähdä kasvosi. Anna mun viipyä sun lyhyydessäs, Jeesus. Anna mun ihmetellä kirkkauttasi. Oot Herrani, kuningas taivaan. Sun nimes kirjoitettu on sydän. Katsooko hän vielä ikkunasta, vai nähdäkseen yhden eksyneen? Juokseeko hän vielä meitä vastaan, kun tuhlaajan näkee palavan? Lausuuko hän vielä syytetylle, armahtetaan tänään kahleistaan. Antaako hän puhtaat vaatteet ylle, kun syntinen tulee itkien? Sama vanha ristin puu, kaiken ylle kaareutuu, risti vain, ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkemmekin häviää, risti vain, jäljelle jää. Tietääkö hän,
kuinka kaiken tuhlaan. Huomaako sen, kuinka harhailen? Kutsuuko hän silti minut juhlaan ja tulla saan kotiin uudestaan? Sama vanha ristin puu kaiken ylle kaareutuu, risti vain ei kestä mikään muu. Ei ole muuta pysyvää, jälkeen nekin häviää. Risti vain jäljelle jää. Kerron nyt tulevan viikon seurakunnan ohjelman. Tänä iltana on kello 18 täällä rukoushuoneella Israel Suomi -rukousilta, siis kello 18. Ja alkavalla viikolla on kello 18 tiistaina rukousilta ja tiistaista perjantaihin, siis huomio joka päivä tiistaista perjantaihin 12-13 rukoustunti. Ja keskiviikkona kello 18 hallituksen ja vanhemmiston kokous. Ja ensi sunnuntaina 26. on 10-10.45 rukoushetki ja kello 11 päivätilaisuus, jossa puhuu Annukka Suonpää. Ja rukoillaan tässä aluksi, pyydetään siunausta tälle tilaisuudelle. Kiitos Jeesus, että olet auttanut meitä tähän päivään asti. Kiitos Jeesus, että saamme kokoontua jälleen yhteen. Kiitos, että huomaamme, että kuin tärkeä on toisten ihmisten yhteys. Kiitos, että olet luonut yhteyden ja olet taas vastannut rukouksiimme. Kiitos Jeesus, että olet varjellut meitä ja tulet varjelemaan ensi viikolla ja tulevina päivinä. Kiitos Jeesus, että siunaat koko Suomen kansaa, siunaat hallitusta ja kaikkia päättäjiä. Ja kiitos, että olet antanut Jeesus meille mahdollisuuden viedä tätä evankeliumin sanomaa eteenpäin. Jää siunaamaan meitä ihan jokaista. Ja luen psalmin 100, kehoitus kiittämään Herraa. Kohottakaa riemuhuuto Herralle, kaikki maa. Palvelkaa Herraa ilolla. Tulkaa hänen kasvojensa eteen riemulla. Tietäkää, että Herra on Jumala. Hän on meidät tehnyt ja hänen me olemme, hänen kansansa ja hänen laitumensa lampaat. Käykää hänen portteihinsa kiittäen, hänen esikartanoihinsa ylistystä veisaten. Ylistäkää häntä, kiittäkää hänen nimeään. Sillä Herra on hyvä, hänen armonsa pysyy iankaikkisesti ja hänen uskollisuutensa polvesta polveen. Laulamme jälleen 2 laulua ja sen jälkeen seurakuntamme pastori Tommi Suonpää tulee jakamaan meille Jumalan sanaa ja johdattaa loppurukouksen tilaisuuden. Kiitos kun saan tässä olla. Kiitos kun saan levähtää. Kiitos kun saan voimaa jolla opetella elämää. Huomisesta en mä tiedä.
siirit kun eteen jää. Minne aikonetkin viedä, tänään tahdon ylistää. Alleluja, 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 alleluja. Emme pelkää pahan ansaa, emme pelkää kuolemaa. Olemme valittua kansaa, joka aina elässä. Valo pimeyttä voittaa, luomakunta odottaa. Pian uusi päivä koittaa, täynnä Herran kunniaa. Halleluja, halleluja, halleluja. Kaikkialla maailmalla tänään kärsii ihminen. Siksi vaivaan viemme taivaan viestin suuren iloisen tuskaan maailmaan. Jeesus Kristus avun toi, synnit kantoi hän, antaa elämän. Vapahtaja kyllä auttaa voi, yötä vasten, itku lasten, kuka meistä kuulee sen surun mustaan, lohdutustaan. Voiko tänään viedäkään tuskaan maailmaan, pelkoon kuolemaan? Jeesus Kristus avun toi, synnit kantoi hän. Kyllä auttaa voi, tuskaan maailmaan, pelkoon kuolemaan. Jeesus Kristus avun toi, synnit kantoi hän, antaa elämän. Vapahtaja, kyllä auttaa voi. Kyllä auttaa voi, kyllä auttaa voi. Ole hyvä, Tommi.
Jumalan armoja ja rauhaa, ystävät. Sanohan siinä vierustoverillesi, kyllä Jumala auttaa voi. Näin se kuulkaa on. Kiitos Soilille ja Karille rohkaisevista lauluista. Elämä voi joskus kirjaimellisesti yllättää. Kaikki ei välttämättä suju meidän odottamallamme tavalla. Tänään tulemme vielä liikkumaan näillä alueilla ja myös saamme nähdä niitä Jumalan ihmeitä siinä ohessa. Edellisessä viidennessä profeetta Elisa ja Jumalan ihmeet -saarnasarjan osassa katselimme Raamatusta, kuinka profeetan oppilaan leski oli joutunut miehensä kuoleman jälkeen taloudellisesti suuriin ongelmiin ja oli todella selkeä vaara, että velkoja tulisi ottamaan lesken pojat ja myymään heidät orjiksi velkojen maksuksi. Niinpä tämä leski oikein huusi hätänsä profeetta Elisan nähdessään, ja Elisa antoi toimintaohjeet tälle edesmenneen oppilaansa leskelle, mitä hänen nyt tulisi tehdä. Leskellä oli enää jäljellä pieni pullollinen öljyä, ja Elisa kehotti leskeä uskossa hakemaan runsaasti astioita naapureiltaan ja uskossa kaatamaan tuosta pienestä pullosta öljyä niihin. Leski sai poikineen todistaa ihmettä. Kaikki laina-astiat täyttyivät öljystä profeetan sanojen mukaan. Öljyä oli niin paljon, että leski sai velkansakin maksettua ja raha jäi öljyn myymisen jälkeen vielä elämiseenkin. Suuren taivaallisen isämme huolenpito pienistä ihmislapsista on kerta toisensa jälkeen liikuttavaa kuultavaa, eikö totta? Ja nyt jatkamme sitten tästä tänään. Luetaan toisesta kuningasten kirjasta luvusta 4, jakeet 8-10. Toinen kuningasten kirja, luku 4, jakeesta 8, jakeeseen 10. Eräänä päivänä Elisa meni Suunemiin. Siellä oli arvossa pidetty nainen, joka vaati häntä aterialle. Niin usein kuin Elisa kulki sitä kautta, hän poikkesi sinne aterioimaan. Nainen sanoi miehelleen, katsohan, minä tiedän, että mies, joka kulkee meidän kauttamme, on pyhä Jumalan mies. Tekisimmekö pienen kattohuoneen ja sijoittaisimme sinne vuoteen, pöydän, tuolin ja lampun häntä varten, niin että hän tullessaan luoksemme voisi vetäytyä sinne. Taivaan isä pitää huolta myös häntä palvelevista profeetoista. Tässä näemme oikein kirjaimellisesti ihanaa huolenpitoa. Koen sanoa sinulle, joka olet epäillyt, että Jumala ei pystyisi pitämään sinusta ja sinun perheestäsi taloudellisesti huolta, jos tarttuisi tehtävään, johon Herramme on sinut kutsunut. Tämä ei ole totta. Älä anna valheen riistää todellista elämää. Elämää, jota sydämesi syvästi kuitenkin kaipaa. Ja voin kertoa Jumalan kunniaksi, että hän on kaikissa meidän perheen vaiheissa pitänyt kaikilla tavoilla meistä oikein hyvää huolta. Ihan viimeisen päälle. Rohkaisen sinuakin ottamaan uskon askeleita asiassa. Niitä et tule koskaan katumaan. Tämä arvossa pidetty nainen oli saanut herraltaan tehtävän pitää huolta Elisan muonituksesta, kun tämä liikkui siellä Suunemin alueella, joka sijaitsi Samarian ja Karmelin puolessa välissä Israelin tasangolla 5 kilometriä Kilpoanvuoren juurella sijaitsevasta Israelista pohjoiseen. Sijaintinsa puolesta se oli erityisen mainio pysähdyspaikka Elisalle, joka jo eri puolilla olevien profeettakoulujenkin vuoksi oli varmasti säännöllisesti tien päällä. Heprean sana gadol,
joka on meille käännetty sanoilla arvossa pidetty, voitaisiin kääntää myös sanoilla suuri, rikas ja mahtava. Kertoo meille, että nainen ja hänen miehensä olivat epäilemättä varakkaita silloisen mittapuun mukaan. Heillä oli talossaan myös useita palvelijoita, mikä tulee myöhemmin esille ja kertoo meille myös tästä. Elisa tiesi, että tämä suunemilainen nainen ja hänen miehensä halusivat sydämestään tarjota hänelle ruoan. Ja uskon, että tämä pariskunta sai kokea iloa voidessaan näin palvella Elisaa. Ja uskon, että myös Elisa koki iloa nähdessään heidän halunsa näin palvella elävää Jumalaa. Uskon, että se, että tämä pariskunta oli valmis pitämään huolta Elisan ruokahuollosta tuolla alueella, näkyy suurena siunauksena kaikkiaan heidän elämänsä eri tasoilla. Suunemilaisen pariskunnan kohdalla toteutui hyvin seuraavat roomalaiskirjeestä löytyvät sanat. Luetaan roomalaiskirjeestä luku 12 ja 13. Paavalin kirje roomalaisille luku 12 ja 13. Auttakaa pyhiä heidän tarpeissaan, pyrkikää osoittamaan vieraanvaraisuutta. Vieraanvaraisuuteen viitataan myös puhuttelevalla tavalla hebrealaiskirjassa. Luetaan siis hebrealaiskirjasta luku 13 jae 2. Älkää unohtako vieraanvaraisuutta, sillä sitä osoittamalla jotkut ovat saaneet tietämättään pitää enkeleitä vierainaan. Sana elämään kommentaari Raamatun mukaan vieraan varaisuuden osoittamiseksi ei tarvita suuria ja hienoja puitteita, vaan rakkaudellinen kohtaaminen riittää. Voimme esimerkiksi tarjota kotonamme aterian opiskelijalle, kutsua yksinäisen illan viettoon tai tarjota yösijan seurakunnassa vieraileville. Vieraanvaraisuus tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että saa toiset tuntemaan olonsa mukavaksi ja kotoisaksi. Eli ei tarvitse nostaa rimaa jonnekin, että nyt täytyisi puitteet olla jotenkin glamouria, jotakin aivan ihmeellistä, että voi kutsua jonkun ystävän kotiinsa. Tällä arvossa pidetyllä naisella heräsi tämän muonituksen keskellä myös ajatus, että voisivatko he puolisonsa kanssa ehkä tehdä vielä jotain muuta tämän pyhän Jumalan miehen hyväksi, ja niin tuo pieni kalustettu kattohuone näki päivän valon. Nyt Elisalla oli oikein sellainen kokonaisvaltainen tukikohta, jossa ruokailla ja majoittua aina tarvittaessa liikkuessaan tuolla Suunemissa. Tämä kattohuoneen rakentaminen kertoi paljon siitä, kuinka paljon tämä pariskunta arvosti Elisaa Jumalan miehenä. Elisaa kutsutaankin tällä Jumalan mies -arvonimellä peräti 26 kertaa Raamatussa. Hän oli todellakin Jumalan mies. Todellinen Jumalan palvelija voidaankin tunnistaa, ja hänen elämänsä puhuu vielä hänen kuoltuaankin, kuten Elisankin kohdalla näin on. Meidänkin kannattaa kysellä Herralta, että voisimmeko me tehdä jotakin hänen valtakuntansa hyväksi. Tuntuipa se asia meistä, mistä Herramme meille puhuu. Kuinka suurelta tai pieneltä tahansa, niin se on juuri sitä oleellista. Se on juuri sitä oleellista. Jumalan suunnitelmassa mukanaolo tuo sen korkeimman sisällön ja tarkoituksen sekä ilon meidän elämäämme. Jeesuksen Jumalan pojan matkassa elämä on erittäin mielenkiintoista. Ei toki aina yksinkertaista ja helppoa, sitä en voi kenellekään luvata, mutta hengellisesti rikasta. Hengellisesti rikasta. Sitä se on. Jumalan pojan matkassa kulkeminen, hänen seuraaminen. Toisessa kuningasten kirjassa sitten luvussa 4 luetaan nyt jakeet 11-17. Toinen kuningasten kirja luku 4
jakeesta 11 jakeeseen 17. Kun Elisa eräänä päivänä tuli sinne, hän vetäytyi kattohuoneeseen ja asettui makuulle. Hän sanoi palvelijallensa Keehasille, kutsu tänne se suunemilainen vaimo. Keehasi kutsui hänet ja nainen astui Keehasin eteen. Elisa pyysi palvelijansa sanomaan naiselle, sinä olet nähnyt kaiken tämän vaivan meidän vuoksemme. Mitä voisimme tehdä hyväksesi? Onko sinulla jotakin asiaa kuninkaalle tai sotapäällikölle? Nainen vastasi, ei, minähän asun heimoni keskellä. Elisa kysyi, eikö siis ole mitään tehtävissä hänen hyväkseen? Keehasi vastasi, on kyllä. Hänellä ei ole poikaa ja hänen miehensä on vanha. Silloin Elisa sanoi, kutsu hänet. Keehasi kutsui hänet ja tämä seisahtui ovelle. Elisa sanoi, tähän aikaan tulevana vuonna sinulla poika sylissäsi. Nainen vastasi, ei herrani, Jumalan mies, älä uskottele turhia palvelijattarellesi. Nainen tuli kuitenkin raskaaksi ja synnytti pojan seuraavana vuonna, niin kuin Elisa oli hänelle sanonut. Naisen ja hänen puolisonsa Elisalle osoittama vieraan varaisuus ja kunnioitus ei jäänyt taivaassa huomiotta. Hebrealaiskirja luku 6 jae 10. Hebrealaiskirje luku 6 jae 10. Eihän Jumala ole väärämielinen niin, että hän unohtaisi teidän työnne ja rakkautenne, jota olette osoittaneet hänen nimeään kohtaan, kun olette palvelleet pyhiä ja vieläkin palvelette. Kaiken kokemansa pyyteettömän palvelevan rakkauden keskellä Elisalla heräsi taivasta annettu ajatus, mitä he voisivat tehdä tämän suunemilaisen naisen hyväksi. Niinpä hän lähettää palvelijansa Keehasin ottamaan asiasta selvää. Elisalla oli suurena profeettana mahdollisuus päästä halutessaan kuninkaiden ja sotapäälliköiden puheille ja vaikuttaa tarvittaessa asioihin ja päätöksiin. Jos vaikka olisi jokin kiista tai pulma, jossa suunemilainen nainen tarvitsisi kuninkaan apua. Suunemilainen nainen oli tyytyväinen elämäänsä, eikä tiedostunut tarvitsevansa yhtään mitään. Hän ei palvellut Elisaa palkkion toivossa. Elisa ei kuitenkaan halunnut antaa periksi. Elisa kysyykin sitten Keehasilta, eikö siis ole mitään tehtävissä hänen hyväkseen? Keehasi ymmärtää, että tässä kodissa ei ole jälkeläistä ja tämä voisi olla vastaus tähän kysymykseen. Mitä he voisivat tehdä tässä asiassa? Tämä suunemilainen nainen oli varmasti jo luopunut koko jälkeläisajatuksesta täysin mahdottomana asiana. Olihan hänen puolisonsakin jo vanha. Mutta tässä olisi ratkaisu. Vain Jumala voisi antaa ihmeen kautta pojan tälle suunemilaiselle naiselle. Toisessa aikakirjassa luvussa 16 jakeen 9 alkupuolella on kirjoitettu näin. Toinen aikakirja luku 16 jakeesta 9. Sillä Herran silmät tarkkailevat koko maata, vahvistaakseen niitä, jotka ehyellä sydämellä ovat antautuneet hänelle. Ja Kirkkoraamattu 3.3, tämä sama kohta on sanottu. Sillä Herran silmät tarkkaavat kaikkea maata, että hän voimakkaasti auttaisi niitä, jotka ovat ehyellä sydämellä antautuneet hänelle. Kun olemme tosissamme Herramme kanssa, niin meillä on lupa odottaa Herran auttavan meitä, toki hänen parhaaksi katsomallaan tavalla ja ajalla. Elisa saa sisimpäänsä varmuuden, että tämä jälkeläisasia on asia, jossa taivas tulee ilmestymään. Ja niinpä hän sitten pyytää Keehasia kutsumaan suunemilaisen naisen luoksen ja sanoo hänelle profetaalisesti sanat.
tähän aikaan tulevana vuonna on sinulla poika sylissäsi. Naisen on kyllä vaikea uskoa näitä Elisan sanoja. Hän on niin hämmästynyt, että hän siinä vastaakin siis. Ei herrani Jumalan mies, älä uskottele turhia palvelijattarellesi. Tasan vuoden kuluttua profetta Elisan sanat kuitenkin toteutuivat. Kiitos Jumalalle. Naisella oli tuolloin tuo poikavauva sylissään. Se oli yliymmärryksen käyvä ihme, Jumalan teko, lahja Jumalan nöyrälle palvelijattarelle. Suunemilainen nainen sai kirjaimellisesti todistaa, että profeetta Elisa on Jumalan mies, jonka välittämät sanat myös toteutuvat. Koen sanoa sinulle, joka olet jollakin elämäsi alueella niin sanotusti haudannut unelmasi, että älä unohda, että sinun Jumalasi on kaikkivaltias. Ihmeet eivät ole vain historiaa. Luetaan sitten toisesta kuningasten kirjasta luvusta 4, jakeesta 18, jakeeseen 20. Kun poika oli varttunut, hän lähti eräänä päivänä isänsä luo, joka oli leikkuuväen joukossa. Hän valitti isällensä, voi päätäni, voi päätäni. Isä sanoi palvelijalle, kanna hänet äitinsä luo. Palvelija otti pojan ja vei hänet äidin luo. Poika istui äitinsä sylissä keskipäivään asti ja sitten hän kuoli. Yhtäkkiä laskeutui tumma, synkkä pilvi tämän perheen elämään. Poika, joka oli ihmeenä saatu ja joka oli varmasti tuonut elämää, suurta iloa ja valoa perheen keskelle, oli kuollut. Poika, josta piti tulla perillinen, suvun jatkaja, oli nyt poissa. Se, että elämme Jumalalle antautunutta elämää, ei tarkoita, että emme voisi joutua myrskyn silmään. Varmaan olet huomannut tämän. Meille sallittuja uskon koetuksen tulia me emme voi ulkoistaa kenellekään toiselle. Sen sai kokea myös tämä suunemilainen nainen. Uskon, että ensimmäiseksi nousi äidin sydämeen voimakkaasti sanat Jumalani. Miksi Jumalani? Miksi? Annettiinko lahja taivaasta vain näiksi muutamaksi jo ohi kiitäneeksi vuodeksi? Mutta tämä äiti tiesi myös, että hän palveli ihmeiden Jumalaa. Ja Jumalan antama ja vaikuttama usko valtasi hänet ja sai hänet myös toimimaan. Paavalin kirjassa Filippiläisille toinen luku jäi 13. Paavalin kirja Filippiläisille luku 2 jäi 13. Jumala itse vaikuttaa teissä tahtomisen ja tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Inhimillisesti hänen olisi pitänyt romahtaa tuon naisen tuon tragedian keskellä. Jumalan voiman avulla tämä äiti ei ollut valmis luovuttamaan, ennen kuin hän olisi kohdannut profeetta Elisan, joka palveli kaikkivaltiasta Jumalaa. Ehkä hän muisti myös noissa hetkissä, että 15 vuotta aiemmin profeetta Elia oli ollut mukana ihmeellisessä hetkessä, kun Jumala herätti Sarpatin lesken kuolleen pojan henkiin. Ja ehkä tämä antoi myös valoa ja uskoa, toivoa suunemilaiselle naiselle. Voisiko hänen poikansa myös herätä kuolleista? Luetaan toisesta kuningasten kirjasta luvusta 4, jakeesta 21, jakeeseen 28. Toinen kuningasten kirja luku 4, jakeesta 21. Äiti meni ylös ja laski pojan Jumalan miehen vuoteelle. Sitten hän sulki oven, lähti pois. Ja kutsui miehensä ja sanoi, lähetä minun luokse joku palvelijoistasi ja aasin tamma. Minä riennän Jumalan miehen luo ja tulen pian takaisin. Mies sanoi, miksi menet hänen luokseen tänään? Eihän nyt ole uusi kuu eikä sapatti. Hän vastasi,
ole huoleti. Nainen satuloi aasintamman ja sanoi palvelijalleen, aja eteenpäin, äläkä keskeytä matkaani ennen kuin sanon sinulle. Niin hän lähti ja tuli Jumalan miehen luo Karmelvuorelle. Kun Jumalan mies näki hänet kaukaa, hän sanoi palvelijalleen Geehasille, katso, hän on se suunemilainen nainen. Juokse häntä vastaan ja kysy häneltä, onko sinulla kaikki hyvin, voiko miehesi hyvin, miten poikasi voi. Nainen vastasi, hyvin. Tultuaan vuorelle Jumalan miehen luo, nainen tarttui hänen jalkoihinsa, Geehasi astui esiin työntääkseen naisen pois, mutta Jumalan mies sanoi, jätä hänet rauhaan, sillä hänen sielunsa on murheellinen. Herra on salannut sen minulta, eikä ole kertonut sitä minulle. Kukaan ei olisi voinut moittia tätä äitiä, jos hän olisi ryhtynyt hautajaisvalmisteluihin, joihin normaalisti olisi ollut syytäkin ryhtyä kuuman ilmaston takia, aivan välittömästi ryhtyä toimiin. Mutta tämä periksiantamaton äiti laski poikansa Jumalan miehen vuoteelle ja sulki huolisesti oven jäljessään. Uskossa. Suunemilaisella naisella oli selkeä suunnitelma, että nyt oli mahdollisimman nopeasti päästävä profeetta Elisan luo. Hän ei jostain syystä kerro puolisolleen, mitä nyt tarkalleen oli tekeillä, vaan toteaa tälle, että ole huoleti. Ehkä puoliso olisi estänyt vaimoaan lähtemästä Elisan luo ja olisi ryhtynyt välittömästi järjestelemään niitä hautajaisia ja valittajaisia, jos siis olisi tiennyt poikansa kuolleen. Aasintamman ja palvelijan mukaan saatuaan hän suuntaa kohti Karmelvuorta päästäkseen mahdollisimman nopeasti perille. Elisa ja Geehasi ovat perin yllättyneitä, kun suunemilainen nainen ilmestyy näköpiiriin, horisonttiin. Nyt ei kaikki tainnut olla ihan hyvin, mikä ilmeni myös ripeästä ja päättäväisestä etenemisestä heitä kohti. Suunemilainen nainen ei halunnut avautua hätänsä sisällöstä Elisan palvelijalle Geehasille. Hän oli laittanut toivonsa Jumalaan vain Elisan kautta. Päästyään perille suunemilainen nainen tarttuu hädässään ja varmasti jonkinasteisessa sokkitilassa Elisan jalkoihin. Geehasi meinaakin jo työntää tuota naista hätistellä pois, että mitäs tällainen touhu oikein on. Geehasilta puuttui selkeästi Elisasta huokuva myötäelämisen kyky ja lähimmäisen rakkaus. Mutta Elisa ymmärtää, että nainen on syvän murheen valtaama ja topputtelee siinä palvelijata Geehasia, että nyt rauha ei tässä mitään, että katsotaan nyt mikä on tilanne. Elisa tiedostaa, että nyt on kyseessä asia, jonka Herrakin on häneltä salannut. Että hän ei nyt tiennyt, että mistä oli edes kyse. Luetaan siis toisesta kuningasten kirjasta luvusta 4, jakeesta 28, jakeeseen 31. Toinen kuningasten kirja luku 4, jakeesta 28. Nainen sanoi, pyysinkö minä poikaa Herraltani? Enkö minä sanonut, älä uskottele minulle turhia? Silloin Elisa sanoo Geehasille, vyötä itsesi. Ota minun sauvani käteesi ja mene. Kun kohtaat jonkun, älä tervehdi häntä. Ja jos joku tervehtii sinua, älä vastaa. Aseta sitten sauvani pojan kasvoille. Pojan äiti sanoi, niin totta kuin Herra elää ja sinä itse elät, minä en jätä sinua. Silloin Elisa nousi ja seurasi häntä. Geehasi oli mennyt heidän edellään ja asettanut sauvan pojan kasvoille, mutta ei kuulunut ääntä eikä näkynyt mitään elon merkkiä. Geehasi palasi Elisan luo ja sanoi hänelle, poika ei herännyt. Elisa ymmärtää välittömästi naisen sanat kuultuaan, että poika on kuollut.
Niinpä Elisa lähettää Keehasin saman tien pojan ruumiin luo, laskemaan hänen sauvansa tämän kasvojen päälle. Tämä viittaa siihen, että Elisan siunattu sauva on ollut välikappaleena jossakin aiemmin tapahtuneessa Jumalan ihmeessä. Keehasilla ei ollut syytä matkalla vaihtaa kuulumisia kenenkään kanssa, ei jäädä jutustelemaan, mitä hän on nyt toimittamassa. Hänellä saattoi olla tällaiseen semmoista taipumusta, että matkalla kun asioita lähtee hoitamaan, niin sitten jääkin rupattelemaan sinne matkalla jonkun kanssa, että tällaisen ihmeen minä olen nyt menossa tekemään. Niin. Keehasin oli syytä siis toimia ripeästi. Suunemilainen nainen ei kuitenkaan tyytynyt tähän. Hän ei selvästikään luottanut, että Keehasi onnistuisi tehtävässään. Ja niinpä pojan äiti sanoi, niin totta kuin Herra elää ja sinä itse elät, minä en sinua jätä sinua. Nainen ei tulisi jättämään Elisaa siis rauhaan, ennen kuin tämä suostuu lähtemään pojan ruumiin luo. Ja nainen itse asiassa käyttää aivan samoja sanoja kuin Elisa oli käyttänyt profeetta Elian kanssa aiemmin, kun Elia koetteli häntä siinä ennen Elian taivaaseen lähtöä. Aivan samat sanat myös tällä naisella. Ja Elisa, jos kuka tiesi, kun hän itsekin näitä sanoja oli käyttänyt, että nyt ei auta mikään. Nyt on toimittava sitten tämän mukaan. Nainen ei tulisi antamaan periksi. Eli Elisa tiesi, että tämä nainen oli järkähtämätön pyyntönsä ja uskonsa suhteen. Koen sanoa sinulle, joka olet ajatellut, ettei sinun rukouksiisi vastata. Ole hellittämätön. Kuten tämä suunemilainen nainen, rukousvastauksia on jo ihan oven edessä. Pian on kiitoksen aika. Keehasille annetut toimenpiteet eivät tuottaneetkaan tulosta, joten Elisan vierailua, jos koska, tarvittiin tuona päivänä hänen ystäväperheessään. Uskon, että oli muodostunut jo semmoinen syvä ystävyys Elisan ja tämän perheen välillä. Keehasin sydän ei ilmeisesti ollut avoin ihmeille, eikä hän ollut täynnä uskoa Jumalaan, jolla on kaikki valta. Hän vaan toimitti asian, kun Elisa sanoi, että vie sauva ja laske pojan kasvojen päälle sauva. Luetaan toisesta kuningasten kirjasta luvusta 4, jakeesta 32 jakeeseen 37. Kun Elisa tuli taloon, poika makasi hänen vuoteellaan kuolleena. Tultuaan sisään huoneeseen hän sulki oven niin, että he jäivät kahden ja sitten hän rukoili Herraa. Sen jälkeen hän nousi vuoteelle ja laskeutui pojan ylle, pani suunsa hänen suunsa päälle, silmänsä hänen silmiensä päälle ja kädet hänen käsiensä päälle. Kun hän näin kumartui pojan ylitse, tämän ruumis alkoi lämmetä. Sitten hän käveli huoneessa kerran edestakaisin, nousi taas vuoteelle ja kumartui pojan ylle. Silloin poika aivasti 7 kertaa ja avasi silmänsä. Elisa kutsui Keehasin ja sanoi, kutsu tänne se suunemilainen nainen. Keehasi kutsui naisen ja tämä tuli Elisan luo. Ja Elisa sanoi, ota poikasi. Nainen heittäytyi maahan Elisan jalkojen juureen, sitten hän otti poikansa ja meni ulos. Elisa astuu huoneeseen yksin, jääden pojan kanssa siis kahden. Keehasia ei nyt otettu tuohon hetkeen mukaan. Eli Keehasia ei ollut tilaa nyt Keehasin tulla tähän tilanteeseen. Elisa ymmärsi, että jos Herra ei nyt ilmesty, niin tilanne on täysin toivoton. Niinpä hän rukoili Herraa. Elisa saa Herraltaan tarvittavat, tarkat toimintaohjeet. Hän oli tietoinen, että niitä tuli tarkasti noudattaa, mitä sanoo Herra. Elisa tiesi, että siihen Herra laskee siunauksensa.
Elisa muistaa kenties myös Elian samankaltaisen tavan toimia Sarpatin lesken pojan kuolleesta herättämisen yhteydessä, mikä vahvisti varmasti hänen uskoaan toimia juuri noin tuolla tavalla tuossa hetkessä. Ja kaikkien suureksi iloksi ja helpotukseksi poika lopulta aivastaa 7 kertaa ja avaa silmänsä. Yksi Raamatusta löytyvistä kuolleista herättämisihmeistä oli juuri tapahtunut. Mahtoi äiti pakahtua onnesta, kun sai poikansa elävänä takaisin. Sitä ei varmaan, me miehet ei varmaan pystytä ja kyetä sitä tunnetta edes kokemaan, mikä on äidin rakkaus lastaan kohtaan, ihan sitä samaa syvyyttä. Niin voi kuvitella, että tuo hetki on ollut aivan käsittämättömän valtava onnen hetki. Äidin syvä kiitollisuus siitä, että hänellä on mahdollisuus kääntyä hakemaan apua mahdottoman edessä Jumalalta Elisan kautta, näkyy hänen heittäytymisessään maahan Elisan jalkojen juureen. Totaalinen katastrofi vaihtui hetkessä suureksi Jumalan armon ilmestymiseksi. Oliko poika saanut Jumalan ihmeenä jopa vääränlaisen aseman tuossa perheessä? Ja siksi hänet otettiin hetkeksi pois. No, sitähän me emme voi sanoa varmuudella, koska Raamattu ei sitä meille kerro. Mutta ehkä. Mutta joka tapauksessa ahdistus on suuri opettaja. Jumala käyttää sitä joskus vetääkseen meitä lähemmäksi itseään ja näyttääkseen, että kaikki on armoa, vain armoa. Suunemilainen nainen oppi varmasti tämän kautta ymmärtämään uskon ja rukouksen salaisuuden ja sen, että Jumala on kaikkivaltias. Ei unohdeta, että mekin elämme tämän saman kaikkivaltiaan varjossa tänäänkin, tässä ja nyt. Aamen. Rakas taivaanne Isä, me ihailemme sinua. Sinä olet niin suuri Jumala. Sinä olet todella kaikkivaltias, kaikkella läsnä oleva, kaikki tietävä, iankaikkinen Jumala. Kiitos, että sinä olet se sama Jumala, joka autoi tuota suunemilaisen lesken pojan asiassa. Sinä olet ihan sama Jumala täällä tänään. Ja Herra, me oikein riemuitsen siitä, mitä sinä, suuri kaikkivaltias, tässä salissa haluat tällä hetkellä vaikuttaa. Näet jokaisen, joka sairastaa. Näet jokaisen kysymykset, rukoushaasteet. Näet jokaisen kysymykset ja haasteet, jotka tulevat katsomaan tätä tilaisuuttamme YouTubessa. Kiitos, että sinä olet kaikkivaltias. Anna ihmeitesi tulla julki. Anna nimellesi kunnia. Me tiedämme, Herra, että sinä olet suurin, sinä olet korkein, pyhä. Me riemuitsemme, millainen Jumala meillä on. Kiitos, että tänäänkin todella voi tapahtua suuria asioita sen tähden, että sinä elät. Sinä elät. Halleluja. Kiitos, että meillä ei ole kuollut Jumala, vaan elävä, voimallinen Jumala. Kiitos, että jäät rohkaisemaan, vaikuttamaan pyhän henkesi kautta meidän jokaisen elämään. Siunaa meitä. Ilman sinun siunausta meillä ei ole mitään. Aamen. Siunausta kaikille. Laulamme vielä tähän loppuun 2 laulua. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän pieneksi tulla saa. Ei tarvitse mainetta kunniaa,
ei korkea asema. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja sen, mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän anteeksi kaiken saa. Ei tarvitse virheitä muistella, kun Jeesus ne armahtaa. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja se, mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Kun joku on lähellä Jeesusta, hän aarteensa löytää voi. Ja pohjalla murtuneen sydämen jo hiljainen kiitos soi. Joku on lähellä Jeesusta, hän ihmettä katselee. Ja se, mitä maailma tarjoaa, sen rinnalla kalpenee. Olet Herra yllä tulvien, tiedän nyt sen on hiljaa vaan. Turvaudun vain Kristukseen, rauhan saa, kun tunnen voimansa. Pauha myrsky raivoaa, ylle sen mä kanssas nousta saan. Olet Herra yllä tulvien, tiedän nyt sen on hiljaa vaan. Meri pauha myrsky raivoaa, ylle sen mä kanssas nousta saan.